Rintojen omatarkkailu. Rintojen ja rintakehän omatarkkailun tarkoituksena on oppia tuntemaan omat rintansa mahdollisimman hyvin, jotta tunnistaa rinnoissa tapahtuvat muutokset ajoissa. Opetteluvaihe. Tarkkaile rintoja ja rintakehää kerran viikossa, 1–2 kuukauteen, jotta opit tuntemaan ne. Tämän jälkeen suosittelemme omatarkkailua kerran kuukaudessa tai mahdollisuuksiesi mukaan. Jos sinulla on kuukautiset, tee omatarkkailu niiden jälkeen, kun rinta on pehmeimmillään. Jos kuukautisia ei ole, niin voit valita itsellesi sopivan päivän. Merkitse havaintosi muistiin omakuu-sovellukseen, kalenteriisi tai muualle, mistä löydät ne helposti. Voit seuraavilla kerroilla verrata muistiinpanojasi tai palata niihin lääkärikäynnillä. On hyvä muistaa, että rinta tuntuu erilaiselta eri elämänvaiheissa ja valtaosa kyhmyistä on hyvälaatuisia. Rintojen omatarkkailuun kuuluu 2 osaa, katselu ja tunnustelu. Omatarkkailun ensimmäinen osa on katselu. Katselussa on hyvä olla käytössä iso peili ja riittävästi valoa. Rintojen katselussa on tärkeää kiinnittää huomiota kaikkeen, mitä et aiemmin ole nähnyt, kokoon, muotoon, kimmoisuuteen, sävyyn ja iholla oleviin muutoksiin. Omatarkkailun toinen osa on tunnustelu. Rintoja tunnustellessa kiinnitä huomiota kaikkeen, mitä et aiemmin ole tuntenut. Kiinteisiin, aristamattomiin ympäristöön kiinnittyneisiin kyhmyihin, jotka eivät muutu kuukautiskierron mukaisesti, tuntemuksiin rinnassa, kihelmöintiin, kuumotukseen, kutinaan, kimmoisuuden tai muodon muutoksiin. Kainalokuopassa olevien imusolmukkeiden muutokset voivat johtua monesta eri syystä. Jos löydät poikkeavan muutoksen tai olet epävarma löydöksestä, niin ota yhteys terveydenhoitajaan, lääkäriin tai gynekologiin. Mahdolliset jatkotutkimukset ovat mammografia, ultraäänitutkimus, mikroskooppiset tutkimukset ja laboratoriotutkimukset.